Keskiviikko aamu. Tuas nenä ihan tukossa. Nyt on kaivuria tontilla tulossa ja menössä ja lähössä. Komatsu tuli. Siellä lähdössä huntikka. Huntikka, uusi nimi. Joo. Pakkasta ei ole yhtään ollut. 4 astetta lämpö. Tässä on näitä tämmösiä uudenkarheita työvälineitä. Akselit on kulunut kiinnikkeestä jonkun verran. Tuo on yksi ihan hyväkin kaa. Ja tuolla on vielä 2. Kaksi on tässäkin kaaheen väli on tämäkin liitos. Tässä ei niinku mittaa kohdalla. No ei se mittaa, en moiti. Täällä on tämmönen koukkujutska teillä kyyvissä. Otan nämä samalla sisälle tässä. Joo, mutta tuossa liittymessäkin on tuota itsetapoihan jonkun verran reveni. Tuon kiila ympärillä. Nilsian kooraavasta tuli makit. Nyt on vääntöinen. Tai on iskuporakone. En tarvitse lähteä vuokraamaan, jos tarvitsee jonkun hassun reijän jonnekin porata. On joskus tuntunut muutaman sanotaan vaikka tunnin asennuskeikan takia, niin hakkepa vuokraamusta poravasara, niin tuntuu vähän hullulta. Ostin tuommoiset siis se 26 amperi akkua. Ja tämä on se isoin puolen tuuman mutterimaija. Mitenkäs se tuosta tuolla heiluu? Onko se niinku tarina vaimennettu tuosta? Varmaankin onko se jyttyyttää kuitenkin. Niin eihän jo akut. Joo, onpa jännä. Eihän tuossa pienessä ole semmoista liitosta. Ei oo. No se tuo katkii siitä seuraavan kerran, kun minä lyön pöytään sen sitten. Siinä on tommonen kumihelema. Joo. Täällä on sitten tämmönen jutska. Vihdoinkin sain, nämä 3 viikkoa sitten tilattu. Hitsauspyöritysjuttu. Tämä on niinku semmoselle pitkälle esimerkiksi sylinterille. Se pannaan siihen makkoomaan ja tämä on irtorullakko, tämä toinen ja tämä on niinku vetävä. Ja tuo on se virtalähde ja tästä poletaan jalalla sitten ja hitsataan. Tässä versiossa pitää tietysti maadotus laittaa siihen hitsattavaan kappaleeseen jollain tavalla kiinni. Mutta tässä sitten on tämmönen pyörityspöytä, joka saa kallelle ja siellä on tämmönen nivel, mistä se kääntyy. Sama idea muuta. Varmaan ihan samat sisuskalutti on. Ja mua johto tullut tänne koneen taakse kiinni, että se mua kulkoo tähän. Ei tarvi panna siihen kappaleeseen. Mulla on yksi pikkuinen ylimääräinen sorvin pakka, niin mä panen sen tähän kiinni. Niin siihen saa sitten jonkun akselin, tai tapi kiinnitettyä. Niin rauta jätti. Möi mulle nuo. Kummatti samassa paketissa. Samalla. Siis könttänä. Minä en sano mistä muualta Suomesta niin tätä systeemiä. Rautajätistä minä ostin tuon vannessahankin. Tuon pienen. Se on 10 vuotta sitten. Thank you.
Täällä on tämmösiä pikkujutskeja. Halaakin on tuolla. Mitenköhän tuon tekis? No, pitää aloittaa nuista. Ja hiilakin on vähän väljää. Mä en oo näitä niinku tällä lailla laittana hirveesti, mutta nyt laitetaan sitten. Siinä vähän samalla opittaa. Hyvän tuntunen peli on niinku käsitellä tämä Komatsu, vaikka vanha reohake on, mutta on aika hyvä hydrauliikka. Ajo, eli tietysti jäniksi, ei kun tuota kilpikonnalla, että on hijas, mutta jännä miten tasaisesti niinku kuluuko vettä. Mut sitten kun ajaa polkivet pohjassa ainakin tällä hittalla, niin melko mykkä on tuo itse kaivuri. Niin kuin tuo puomin liikkeet. Tässähän on tässä Komatsussa ihan erilainen pumppu. Tuo Kawasaki-hydrauliikka, mikä on tuossa Hyundaissa, niin se on niin kuin hyvin ylleinen. Se on Volvossakin. Ja vaikka sun missä. Tässä on ihan erilainen. Ihan kummallinen juttu. Tässä on niinku kaksospumppu, joka on sammoa mökkyä. Yksi hirveä iso hormi tullaan tuolta, mistä se immöö öljyä. Ja kaksi siitä lähtöä. Mutta niinku, onko tässä niinku vielä esiohjauspumppukin samassa paketissa, kun ei tästä oikein saa silleen. Pesin vähän ja rälläkällä pitää aiottaa vähän railat ihan reilusti. On tuulilasi suojattu, ettei tuu kipinöitä tuonne. Rälläkällä vähän mallasin tuohon, mutta onhan siinä semmonen jyystäminen, että käsiplasmalla kokeilin. Sitten huomasin, että tuostahan puuttuu kylkipala tuonne. Ei ollut juuri kanssa tällä koukulla tekemistä, mutta näin päin. 25 milliä lisää välystä. Ei ole ehkä hyvä sekkään, niin pitää leikata siihen semmonen palaa sitten. Jostain rauhasta. Siitä se lähtee. Aika hyvästi kyllä lähtee tuolla plasmalla. Kahta puolta pitää erikseen ajo. Ei onnistu tälleen näin ajo. Mutta tuossa on niin terävä tuo pohja tuolla, että tuota pitää hiomalla aikalla vähän aakasta, että se hitsautuu varmasti ihan juurista. Kyllä katkaisulla aikalla akkukannella kokkeli vähän putsata, mutta ei riitä se. Särkyy vaan laikka, kun yrittää kaivella tuosta leppää. Suorastaan herkullinen, vaikka on hitsata vähän ylämäkkeen tämmöstä. Mieluummin hitsoo ylämäkkeen kuin vaakaan, kun on railoa ja paksuutta tuossa ja pystyy levittämään sitten, että tuolla ei tuolla rotililangallakaan niinku tahtoo mennä monipalako hommaks muuten, niin ei tahdo saa sitä paksuutta aikaa. Niin. Tää ylämäkkeen se onnistuu.
Tässä on niinku kolme. Tuohon jää vielä kuoha. Kolme. Huulilevystä. Jää sitä 20 huulilevyä tuolla pöydän kuuhalla. Tein tuohon tommosen kakkaan. Eipä tämä nyt paha ollut, mut tota kiiloa täätin sieltä niinku 1.5 senttiä aina jännössä. Joo. Tuossa on murtumat pienet. Ja mä nyt ei välttämättä hirveesti haitto. Se kiilahan pakkautuu tänne alaspäin, se kiila. Mutta jos tää hitsu, tekis tuolla plasmalla tommosen hevosen kengän, että vähän vahvistas, niin eiköhän se oo silloin siinä. Sitten noihin sovitteihin parhaan. Liitintä korjattu, sen mikä tarvitsee. Ei oo pyydetty tekemään sitä ja tätä, kun minä saan tehdä ihan silleen kuin minä haluan. Tuommoisen turasin tuohon kulutuslevystä, että on lujempoa. Eihän se nyt kulua tarvitse sitten. Tuommoinen murikka oli tuolla letkuin suojana, että kun piti plasmalla vähän leikata sitä vientynyttä pois sieltä revenneen ympäriltä. Nyt pitää ruveta näitä kaahoja sovittelemaan ja tuolla kun tuo pala on puuttu, niin sehän näkyy tuolla nyt tuommoisena, että tuo nuo pitää hitsata täältä. Kuka nyt soittaa? Kiilassakin jää vielä paljon pelivarraa. Niin jo. Juu. Onhan se semmonen köhöistä mä kyllä. Joo, tämä video loppuu tähän nyt. Minä vaan lähden ostamaan mutteria.
ei ole 24 moottoreita. Ikävä kyllä, ja tuota pulkkia tuohon on, mutta ehkä minä ostan niitäkin. Ja tuota, tuonne ei tarvitse mitään näköjään laittoa. Ja tuonne hitsi on 8 milliä tuohon keskipattiin lisseen raahtoon. Tämä kaahan osalta on sitten kaikki. Sitten kokeilen tuota ja niin edelleen. Tuo ruikkas öljyä tuo kiilan sylinteri. Mutta ei näy nyt kiinni asennossa vuotava, että se varmaan on tuota tiivisten varren tiivisten männy ja saattanut nuo armuilla varssi. Mutta tähän loppuun laitan tuota tuon paine sen Hyundain esiohjaksen paineakusta pätkän testiä, että sehän rupes toimimaan niin kuin minä sanoin, että se pannoo virrat päälle, niin puomi laskeutuu ja silloin siellä on sitä öljyä, että tota siis toistakymmentä kertoo se totteli vipua, että ja 3 desi on se paineakku, että kyllä se aika pienellä öljymäärällä tota tosiaan toimii tuo esiohjaus, että toisin sanoen tuntuisi, että jos joku letku vähän joustaisi, niin ei tarvitsisi koko paineakkua ollenkaan. Kyllä se on niin pienestä kiinni se, että tarviiko se sitä vai eikö se tarvii ollenkaan. Mut sillä lailla, tämmönen oli keskiviikko. Mä oikein ylös. Missä se virta on? Mä tuossa sammuta. Ja nyt virrat pian. Mitä se tuo? Kyllä toimii. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kyllä on jousto. Ihan oikeesti nimittäin. Ei muuta tarvitse leikkiä tällä enempää.